vihdoin te tulitte. Täällä on yhtäkin kuuma kuin saunassa. Yleensä saunassa ollaan alasti. Joten miksi et sinä riisuisi noita vaatteitasi? Ja nyt kuulen, että riittää noissa jutut. Mut muistakaa, jos toi ajoneuvo on liian kauan laavassa, tapahtuu... Kaboom! Mitä? The kids with the pumped up kicks, you better run, outrun my gun. Oh, the other kids with the pumped up kicks, you better run, faster than my bullet, yeah. Faster than my bullet, yeah. Sä siis todellakin haluut mua, mut on jotain kuumempaa kuin mä. Nimittäin laava! Hyppää vaan sen sekaan, niin etköhän oo jo kuumassa paikassa. Joten, adios! Oi perkele, kun on mä vihaan noita teleporttilaitteita. Eläkä tielläkö. Mitä? Koneita? Kirjoja? Siis kattokaa, miten siisti kaukoputki. Keskityt, Kiira. Ai, anteeksi isä. Tämä paikka on ilmeisesti kaauksen vallassa. Se on heitellyt aivan helvetin isoja paskapalleroita joka paikkaan. Ei hitto, tuolla Kiiralla on hyvä pirsi. Haluaisin vaan niin kovasti päästä vähän. Mutta paskan siirtämiseen tarvitaan virtaa. No sitä virtaa voitaisiin saada niistä voimapalluroista, mistä sinä nyt oot taas puhunut. Ai hei pojat, vaikuttaisi siltä, että tuolla ulkona on todella paljon vettä. Jotta tarkoittaa sitä, että teidän täytyy uida jotenkin matkan päähän. Uimista? No oi helkantti, toivottavasti siellä ei ole noita tappajakaloja. Pelottaaks sua vai? Muoko? Ja paskat! Mä katon vaan, ettei tota Jackia pelota. Hän on nimittäin nössä. Jack ei ole nössä, hän on seikkailija. Kunnon mies, minun makuuni.
Anteeksi nyt vaan, satun olemaan pummi, jolla on satiaisia, mutta on mullakin oikeuteni. Haluatteko tekin satiaisia? Lemmikki jäsenomistaja. Lemmikki ja paskat! Minähän olen pieni karvoinen näätä otus. Niin, mitäs mä sanoin? Mutta minun pienet stalkkauskärpäseni kertoivat, että salaisessa salapaikassa on salaisia juttuja ja myös voimapalloja. Käykääpä hakemassa niitä, niin sitten voidaan laittaa tuo saakeli vehe päälle. Hienoa pojat, nyt on virtaa. Aloitetaan tää paskaduuni.
Oota! Mä jään tänne suojelen Kiiraa, sillä välillä kun sä meet hoitelee sen hirviön! Tissi!